Here's one going out to the gang at the VFW in Republic. It's YOOP's Pick Hit of the Week, one by Bertha and Charlie called Isosikat, or The Killing of the Big Pig. Take it away, Bertha and Charlie. Isossa talossa kun sikkaa tapeti, niin paljon oli nylkiäitä. Ei kolmasti päivässä lämpöni niin sauna ja aina oli kylmiäitä. Kuustoista vuotta kun sikkaa syötettiin voilla ja perunalla, niin eihän siitä henkikään eronnut kun suurella kannun alla. Sian tappomiestä oli suurta, oli pientä, oli karvaareita ja muita. Ei 12 akkaa, aina vaan pakkaa patojen alle puita. Ja ämmät ne huuteli, siunas ja hyppeli ympäri aivan kuin hullu. Ei koskaan ole nähtynä sellaista sikaa, josta enemmän läski ois tullut. Touhulla hirvellä, kolmella kirveellä pääsiltä irti lyötiin. 11 kuukautta neljässä talossa, kun tapajaiskeittoa syötiin. Ja sellaista sikkaa ei varmastikaan ole ollut muilla kuin meillä. Kun lasten lapset oli harma ja lapset oli vielä sen läskiä heillä. Lasten lapset oli harma ja lapset oli vielä sen läskiä heillä. For 16 years we fed that pig, he looked just like a hippo. Then he broke into the roof house and he ate up all the potatoes. Ma got steam and mad and said, it's time to make some bacon. The pig killers came to kill the pig, and so did all the neighbors. Matti was the strongest man, so he hit it with the hammer. The hammer broke and the pig got mad and chased us in the sauna. I got that 16 gauge, stuck it in the pig's ear. The gun went off and the pig just sneezed and chased him up a jack pine. Yelled down from the highest limb, go get the town hall cannon. It took 3 shots to knock it down and 4 more shots to kill it. Grandpa said, I just can't wait to get my plate and fill it. I hope it's not as tough to eat as it was tough to kill it. Hope it's not too tough to eat as it was tough to kill it.